Tervetuloa Lukisheon videoon. Tää on joulukalenteri, 7 jaksoa plus yllätys. Oh yeah! Hyvää talvea ja joulua! Hyvää päivää! Tervetuloa joulukalenterin pariin. Tänään pelataan hieman Fortnitea ja niin kuin näette pelataan tätä Chapter 2 remixiä, koska tää on kuvattu maaliskuussa tää video. Nythän on uusi chapteri. Minä en vielä tällä hetkellä, kun elän teille menneisyydessä, niin tiedä miltä se näyttää, mutta pelataan nyt tätä mappia vielä kun voidaan. Joten joo, eiköhän mennä vaan matsiin. No niin, pelissä ollaan. Ja mennä muiden ihmisten luo, ettei tule copyrightia. Kymmenen rikkaa, niin sitten on tää pakkopussikin jo lähtee. Missä suunnassa saa tuolla? No niin, ja mennään. Ja bussipäivää. Okei, mistä dropataan? Mä ajattelin, että voisi dropata. Jonnekin tänne. Alueelle. Toivottavasti te kuulette mun äänen, kun vähän onko kipeys tai äänen kunnos. Oli tosi heikko ääni. Juu, on se muuten aika kiva, että on tää Chapter 2. Tulee ihan mieleen, niin kun pelaisi Chapter 2. 2019-2020. Tiedäks, mä muistan, kun mä ländesin tänne ja cool. Joo. Tää oli yksi juttu, mikä auttoi mua aika sellaisen suullisen ajan ohi, koska silloin kun tuli Chapter 2, niin aika samoihin aikoihin mun isoisä kuoli, niin tämän pelu auttoi sitä, tämän ja Minecrafti. Mä muistan itse asiassa, että mä rakensin mun isoiselle Minecraftissa sellaisen kunnon hautausmaa ja kiva. Missä täällä on chest? Täällä. Otetaan vähän kronui. Tuleta ovi, ettei kukaan tiedä. Mä oon käynyt siellä. Katsotaan kukaan ton. Katsotaan. Jos ländäs, niin ne ainakin tietää, että mä ollaan tulossa. Bye bye. Ai ai, että kun on hauska. Niin sitten. Se tukkia. Katsotaan olla toi äänen mulle. Silloin mä kerran kuulette mun äänen, niin se ei oo enää sen sepeä. Moi, mä oon piksu! Pitää olla tällainen. Joo. Mä katson, että onko kiva, että on talvi. Mun mielestä se on ihan kiva, koska Suomen talvi on aika kaunis, paitsi silloin kun on loskapaskaa. Mut muuten Suomen talvi on tosi kaunis. Varsinkin jos asuu tai on joku mökki jossain, tiiäks, niinku Lapissa tai jossain sellaisessa. Mä jätän osua tohon palloon. En mä ihan taida osua. Oho, no tuskin osu sen ihan mapin toisella puolella. Mä luulen, että olet niinku jossain täällä saltista jossain, mutta se onkin tuolla vuoria. Ottako muuten katsoa, että menossa Tupacon Gamesiin. Meikäläinen on ehkä menossa, kun tää vielä kattoo. Ja muutenkin, että kutsuuko Tupacon mut. Ja vaikka se kutsuis, niin kyllä mä ehkä silti on menossa. Plus sinne lempäällä ideapaikkiin tuli toi uusi kylpyläosasto.
Vai mä testaamaan sitäkin sitten tammikuussa ehkä. Ja joo. Mitäs muuta tässä? Kiitos ihmeestä vielä siitä 600 tilaajasta. Tällä hetkellä kun mä kuvaan tätä, niin meillä on 613 tilaajaa. Mutta ehkä kaiken toivon mukaan. Ja ihan muutenkin, niin sitten tyyliin kun mä julkaisen tän eli joulukuussa, niin on jo tyyliin 620 tilaajaa. Tai muuten samaksi. Apua, mistä mua? Juokset. Adios. Mä en oo yhtään PvP-tyyppä. Osa tappaa vaan ne, ketkä ei osaa taistella. Siinä on ollut merkki, että mä uskalla jäädä. Hylätään autoja mennä. Tai mulla on pandake. Mä tottu. Mä en muista. Tosta toi vielä. Käytä ympärää, että meitä ei voida niin hyvin ampua. Tosta auto. Kiitos, että katsoit.